Ensin rullataan. Eiku, miksikä tätä sanotaan? Joo. En mä tiedä mikä tällä nimi on. Pitkä pötkö. Pitkä pötkö. Okei. Mikä sulta niin nopeasti? No rullataan jo mitään ei tapahtunut. Ei ole ohkaisia kohtia ollenkaan, kaikki saman mittaisia. No niin, sitten 2 palaa. No näyttää niin helpolta. Sitten se rupeaa rullaa, Ei tullut mitään. Se vaatii vaan tekemistä. Tämä vaan tekee. 10 sekuntia. Sitten kohta alkaa se vaikea kohta. Mitä, teenkö mä mun lailla vai se? No tee sillä lailla, että me osataan kanssa tehdä. Okay. Semmonen niinku... Sano samalla, mitä sä teet. Mitä mä sanon? Mä sanon oikea käsi over. Vasen käsi over. Oikea käsi over. Vasen over. Mihin se menee? Tänne. Näin. Näyttää aivan liian helpolta. Ei ollut ollenkaan tommoista. Ei oo. Jeeeey! Nyt tehdään jo näistä korvapussia. Harjoittelukappale. Tää ikinä loppuu. Kiitos.